vielä kerran, niin mä kuvaan. Se on paha toi, jos siinä menee niin paljon autoa. Niin no, se on ihan surman loukku, jos se on niin. Pikku koira, niin paha paikka. Rupeaa vähän taas suppailemaan. Eli siellä on nyt lapset. Kato, nyt menee hyvää ravia. Nyt meni hienosti. Hyvä. Tää nyt ruveta kävelee tätä katua pitkin taas. Niin. Mutta sitä jos kestää 2,5 tuntia lenkki, niin silloin voi miettiä, että kuinka pitkä Kato, nyt se rupeaa menee ravia ihan hienosti. Kerta kaikkiaan. Niin. Joo. Mulla menee 40. Joo. Se tökkii minulle täällä navissa. Joo, mutta hyvä kuule. Alkaa sitä